Morjesta. Nyt olisi itse aiheutettu vian korjaus luvassa. Elikkä tämä kaasukahva. Tää ei sano enää yhtään mitään. Elikkäs. Mun tää nyt näkyy nämä johot. Mun tänne kytkenyt nämä jo. Niin tänne tulee nyt 4,62 volttia tänne kaasukahvalle. Mutta täältä se on tuo vihreä johto, mikä tulee takaisin tuolta kaasukahvalta. Niin. Tänne ei tuu mitään. Ei tuu yhtään mitään. Tässä on tuo nolla vaan hajalla, mutta näette varmaan, että tänne ei tuu yhtään mitään tuolta kaasukahvalta. Tässä kävi nyt semmonen juttu, että kun mulla on tässä 2 kappaletta näitä 50 amperi moottoriohjaimia ja mulla on hypytetty toisesta tuo kaasukahva, eli tämän tuo vihreä, eli signaalijohto, se on vain hypytetty toisesta toiseen, että mun ei tarvitse tai että mä pystyn operoimaan samalla kaasulla näitä molempia moottoriohjaimia. No, siinä kävi semmonen juttu, että mä vahingossa hipasin, tai vahingossa se pystyi osumaan 60 voltin johtoon, se mun vihreä tämä jatkojohto, mikä täällä mulla oli. Ja sen takia tää kaasukahva meni aivan mykäksi. Eli tämä nyt oli ihan itse aiheutettu vika tämä. Ihan epähuomiossa. Tämä on nyt tuommoinen voisi hailakkaa edes noin herkästi. Eli se hipas vaan ihan pikkusen 60 volttia, niin saman tien meni hajalle. No, täältä löytyy ongelman ratkaisu. Eli tää on tämmönen HAL-anturi, mikä on tuolla kaasukahvassa. Tai se on täällä täällä rungos tuolla jossakin. Katsotaan kohta. Niin tämä sieltä oli mennyt hajalle. Tämmönen ihan pikkuinen osa. Niin vaihdetaan se uuteen ja katsellaan, että jos me saadaan sillä toimimaan tämä sitten, tämä kaasu. Jos mä nyt oikein tästä näen, niin täältä pitää ottaa vaan nuo ruuvit tuolta auki. 4 kappaletta ruuveja, että me saadaan nypättyä tämä kaasukahva tosta irti. Katsotaan, että onnistuuko. No joo, siitä se löytyi. Se on tuo tossa. Tommonen pikkunen. Saataisiko me tästä sitä esiin? Oho. Se irtosikin heti. Mihinkä se meni? Tuossa. Se on tommonen pikkunen. Näemme jotain merkintää tosta. No niin, siinä näkyy. 49E on tuo merkintä. Elikkäs nämä uudet, mitä mä tilasin, nämä on SS49E. Eli mä veikkaan, että ne on ihan samoja. Mutta juu, tämän pitäisi meidän saada tonne vaihdettua vaan tämän tilalle, mikä täällä on. Saa nähdä, miten onnistuu. No niin, tässä näkyy tämä johtajan värijärjestys vielä. Eli siinä on punainen eka, sitten on musta keskellä, sitten on tuo vihreä oikealla. Ja tosiaan tämä on tuo kulmapuoli tosta HAL-anturista on tänne muhun päin. Tässä nyt näkyy tämä uusi vielä. 49E kanski tässä näkyy.
No niin, ja se olisi siellä. Nyt. Sen piti tosiaan saada aivan tuonne syvään tuonne reikään tuo HAL-anturi, että se toimii kunnolla. Eli mulla oli semmonen ongelma nyt tässä, että se näytti semmoista 2-3 volttia, kun mä kääntelin kaasua, niin tuo olikin ihan niinku muutaman millin pohjasta. Tuo HAL-anturi, että se ei ollut aivan tuolla pohjassa, niin sen takia se ei toiminut kunnolla. Nyt se toimii. Nyt me voitais katsoa täältä ne jännitteet vielä. Tässä on sellainen juttu vaan, että mä en pysty kaasua laittaa tai kovin paljon, koska ei ole nuo renkaat ilmas, mutta kokeillaan nyt vielä, että mitä tämä näyttää. Eikä tännehän pitäisi tulla nyt ilman kaasua jo jännitettä. No niin, nyt olisi johot tuolla ja 084 näyttää nyt. Eikä tämähän toimi. Ja sitten kokeillaan pistää ihan pikkasen kaasua. Tuntuisi toimiva hyvin. Mutta juu, tuollainen homma. Oli tämä näköjään sitten. Mutta hienoa, että sen sai korjattua. Eikä ollut kallis korjaus, että tuo osa oli jotain euroluokkaa, niin ei mikään liian kallis. Niin tämmösiä vaan tilaamaan, jos on tarvetta. No joo, ja nyt olisi taas peli ajokuntoinen. Vika tosiaan oli tämmönes mitättömän kokoisessa osassa. Aivan tommonen mitätö. Ja sen takia tämä ei toiminut ollenkaan, ei liikkunut mihinkään. Tää on aika niinku mielenkiintoista. Mä pistän tästä linkin descriptioniin, niin jos sattuu sama vika tulemaan, niin saa korjattua. Joku noin euron korjaus oli, että ei ollut turhan kallis. Mutta juu, toivottavasti tästä oli apua nyt jollekin. Morjens!